Tervetuloa. Tässä aika kertoa, mitä mä menisin stand-upissa tällä viikolla katsomaan. Hyvännäköinen stand-up-viikko yleisesti tulossa. Oma valinta osuu tällä viikolla perjantaihin. Perjantaina stand-upia olisi ravintola Pingviinissä Vantaalla ja se on esiintyjensä puolesta mun valinta tällä viikolla. Siellä esiintyy Jape Grönroos. Jape on tosi sympaattinen. Jape on tehnyt pitkään stand-upia. Musta tuntuu, että varsinkin viime vuosina on jotakin vielä huikeita edistysaskeleita ja on tosi makea esiintyjä. Erityisesti syy, minkä takia nyt haluaisin Japen nähdä, on, että katsoin nelosen stand-upissa Japen setin ja katsoin, kuinka mielettömän kivaa sillä näytti olevan lavalla. Se oli tosi hyvä setti ja mun mielestä jotenkin näki, että Jape nautti, niin odottaisin, että perjantaina myös nähdään huikea Jape lavalla. Toinen esiintyjä, Ida Grönlund. Aivan mielettömän kiva. Hän on myös Nummelasta, sen takia hän on totta kai tosi hyvä. Ei asu kyllä enää täällä, mutta asu pitkään. Iidassa tykkään erityisesti hänen lavapersoonastaan. Hän on jotenkin semmoinen, miten se sanoisi, jopa vähän semmoinen, niin kuin hän näyttää hiukan lavalla joskus jopa, että onko hän epävarma tai muuta, mutta hirveän tarkkoja juttuja tulee ulos. Tykkään myös usein niissä jutuissa jotenkin, niin lähdetään semmoista niin kuin, vähän niin kuin, että Iida on kokenut itsensä hölmöksi tehdessään näin, tai että hän tekee itsestään usein juttuja, että hän niin kuin pilkkaa tavallaan vähän niin kuin itseään tai omaa hölmöyttään lavalla. Hän on siis äärettömän fiksu oikeasti, mutta mielettömän hyvä. Ehdottomasti suosittelen mennä katsomaan. Esittelyssä hän ei muita koomikoita lue, mutta siellä on myös kolmas esiintyjä, joka on, tai no, annetaan hänen itse kertoa. Joo, moi. Mä oon Ursula Herlin. Ja mä oon tulevana perjantaina keikalla tuolla Vantaan Pingviinissä. Tai siis ei, mun nimeä ei lue siis missään niissä esittelymateriaaleissa, että en ole tavallaan ihan varma, pitäisikö mun olla siellä keikalla, mutta on kuitenkin menossa. Enkä itse asiassa vähiten sen takia, että siellä esiintyy myös kaksi mun lempparikoomikkoa. Siellä on aivan ihana Ida Grönlund ja sen lisäksi siellä on kuuma Jape Grönroos. Nyt mä sanoisin jotenkin väärin. Tarkoitin siis, että siellä on kuuma Jape Grönroos. Mietin ihan vaan. Eli kolmas esiintyjä on todellakin Ursula Herlin. Tehnyt reilun vuoden, tällä hetkellä yksi kuumimpia nimiä stand-upissa. En tiedä, onko tänä vuonna ollut yksiäkä stand-up-festareita, mihin Ursula ei ole pyydetty esiintymään. On Lohjalta, itse sen pakotin lavalle reilu vuosi sitten ja on tehnyt mielettömän kovaa jälkeä. Tykkää hirveästi sen tyyppistä jutuista, mitä Ursula kertoo, sekä ne tulee erittäin tarkasti ja lavalla ei tunnu tapahtuvan miten ylimääräistä, vaan kaikki liikkeet on tarkkaan mietitty. Joten ehdottomasti, jos et ole Ursulaa nähnyt, niin nyt on mahdollisuus hänet pinkussa nähdä. Tässä siis mun valinnat tälle viikolle. Ja jos oot samaa mieltä tai eri mieltä, kommentoi ihmeessä ja ei muuta kuin nähdään keikoilla. Moi moi!